Joo, tultiin kaapot himaa. Täällä on tämmöset trollilollimiehet kylässä ja semmottii tsumppaa. Tsumppana toimii Kultakatrinin luomu. Joo, oli kyllä kaupoilla semmonen härdelli taas, että hohoja. Siellä oli varmaan 18 kassaa ja taktisesti kävelin sinne viimeiselle kassalle, niin vähän säästi aikaa, niin ei siinä ollut kuin kaksi ennen. Kaverin pojat tuli tuohon hoitoon taas, mennään saunomaan ja semmoista. Sitten siinä oli omena viineri illaksi. Kun on kuumaa. Joo. Sitten katsotaan nuo Prismat joulutäydennykset ja kevyt maitoa, kolme, sitten lohifileä, sitten pikakaura hiutaleita, kuorton nakkii, kuorellinen nakki, mätitahnaa ja jakkimakupalaa. Makeat kurkku, viipaleet, kermajuustoa, ruisleipää, sitruunapippuri, poikani kannelle pulloa, pipari, kismettiä, purkkaa, juomaa, roskasäkkiä, sitten vähän erinäköisiä nomeja. Sitten kaverit tuli joululahjaksi tommonen kahvipaketti tänään ja sitten sitten se antoi vielä joululahjaksi tommosen korista kuusen tuohon noin ja saatiin tänne jouluvalot tonne ja joo. Eikä siinä muuta kuin oikein hyvää joulua kaikille ja tsemmoraa.